Morjesta! Se on John Carpenter täällä. Ensimmäinen kesälomapäivä ja se on ollut ihan alright. Tuossa heräillin aikaiseen näin kesälomaksi. Heräiltiin jo tuossa ennen 8 aamulla kevyesti. Se oli kyllä rankkaa, mutta siitä oli tarkoitus lähteä sitten tosiaan kirpputorikierrokselle ostelemaan kaikenlaista pianokaisen tarvetta. Mutta Nokia on paska paikka. En mä tiedä, taitaa olla kyllä itse asiassa koko Suomi, ei täällä oikeastaan missään mikään aukee aikaiseen. Täällä ensimmäinen paikka aukes varmaan 9:ltä. Itse asiassa pikkuhiljaa kaikki rupes aukeen 9:ltä. Mutta kirpputorit aukes 10:ltä, mutta kaupat aukes 9:ltä. Pääsi käymään edes kaupassa 9 aikaa hakemassa jotain. Ja sitten täytyy käydä siinä odotellessa äiteellä kahveella ennen kuin pääsi kirpputorikierrokselle. Ei sieltä oikeastaan kauheasti löytynyt mitään. Pari pikku judu löytyi ja sitten täytyy kuitenkin loput varmaan täytyy tilata joka tapauksessa internetistä. Mutta whatever. Jotain sentään löytyy maailmasta, ettei ihan sieltä Kirpendargenilta niin tämmönen jännä judu löyty. Mä en tiedä mikä tää on, nyt tää ei oo itse asiassa yhtään mikään. Se itse juttu on jossain muualla. Mut se oli joku semmonen, täällä pussukassa oli joku ihme mattojuttu. Ja sit siihen tulee tämmöset. Toi mun punainen tikku tossa, niin se taitetaan semmoseksi jutuksi. Ja sitten siinä on tommosia juttuja päällä. Ja sitten siihen voi laittaa roikkuun kaikkea juttua sinne muksulle. Ja tommosen nallenkin Päivi jostain otti, mutta mä en muista, ottiinko ton kirppikseltä vai mistä. Ja sit se löysi vielä lapselle sen makuupussin. Mutta se ei ole nyt tässä. En tiedä mihin se meni. Se on jossain piilossa. Mut hei, whatever. Itsehän löysin jotain aivan muuta. Ei niin kauhean tärkeetä. Se tulee tonne toiselle videosestille, ei tämmöseen karppipäiväkirjan juttuihin. Okei, ei tässäkään mitään karppauksesta puhuta tässä perkeleessä tänään. Ei on mitään siihen liittyvääkään sanottavaa. Mutta mitä myös näin ensimmäisen kesälomapäivän kunniaksi, niin meikäläisellä on ollut jo aika pitkään toi vanha televisio, on ollut ihan saatanan surkea, se on vittuillut. Siinä on ollut vilkkuva kuva, joka vilkkuu noin 5 minuuttia tellei pidempäänkin, jos ennen kuin kuva jää näkyviin. Ja sitten jos käyttää television omia ääniä, ettei tuolta kotiteatterin kautta, niin ne on semmosia jotain muuta, tuommoista kamalaa hirveätä paskaa. Niin nyt me sitten käytiin tänään hakemassa uutukainen. Aivan mahtavaa. Se on tämän näköinen. Huomioon! Äläkeehän nyt. Tää on jännä juttu. Se näyttää tossa niin kauhean pieneltä, kun se meidän vanhassa oli noi saakeli reunat ehkä 5 kertaa leveämmät kuin tässä, ellei sitä vieläkin enemmän. Siis siinä oli ihan järjettömän kokoiset noi reunat. Tuo alhaalla vasta iso olikin joku oikein kaiutielementti siinä vanhassa televisiossa. Niin toi uusi näyttää kauhean pieneltä siihen verrattuna, mutta se kuvakoolta on joka tapauksessa samankokoinen. Jännää.
Mutta tota, joo. Internetissä kaveri sanoi, että kannattaa kuulemma säätää noita kuvia, kattoo jostain foorumeilta noita säätöohjeita. Meikäläinen ei tajua noista sinänsä hevon paskaa. Mä oon aina, kun mä oon uuden TV nostanut, niin siihen vaan. En mä oon mitään ruvennut säätää ja kattelee sen enempää, kun mä oon ollut tyytyväinen, että kuva näkyy ja kaikki on rad. Mutta katsotaan, miltä se kuva näyttää nyt. Ja sitten, kun meikäläinen on hakenut ne ohjeet ja säätänyt, miltä se kuva sitten näyttää? Eiks niin? No niin! Tältä se nyt näyttää sitten niin kuin ihan alkuperäisellä asetuksella. Katsotaan nyt, mä tuossa vedän muutaman iskun sisään ja sitten mä säädän erilaiseksi ne kuvajutut. Ja katsotaan, näkyykö se tuolla kännykän, kun tuolla videokameran, pystyykö toi videokamera niin kuin erottaa se, näyttääkö se erilaiselta tuossa kamerakuvassa, mutta katsotaan. Se näytti siltä, ensimmäinen erä vedetty tuolla orkkisväreillä ja sitten säädetään värit erilaiseksi ja kokeillaan niillä väreillä. No nyt se on säädetty niihin netistä löydettyihin asetuksiin, mitkä kuulemma pitäisi olla juurikin peleille semmoset optimiasetukset. Katsotaan nyt, onko se yhtään erinäköinen. Kyllä se nyt ainakin tässä selvästi silmään erottaa niin kuin ihan for reals, mutta en tiedä sitten tosiaan tuosta kamerasta itsestään. Keijo. Semmonen juttu. Ei muuta kuin kiitoksia, että tsiikas sitten tän näin ja katsellaan taas.